Tässä Erkki Lehteranta, hei. Tällä videolla tarkastelemme ajankohtaisia syklejä, ajankohtaisia trendejä niin yksilö- kuin kollektiivisellakin tasolla. Teemana on sielun tumma yö, Pegasus ja portti valoon. Niin kuin kaikki me tiedämme, eletään hyvin mielenkiintoisia aikoja, myös erittäin haasteellisia aikoja, mutta on hyvä muistaa se hengen tosiasia, että missä haasteet, siellä mahdollisuudet. Missä lukko, siellä aina avain. Käytetään tätä ideaa hyväksemme terveellä tavalla, tutkitaan ajan mahdollisuuksia, koska nyt, jos koska, on fantastiset mahdollisuudet henkiseen evoluution. Mutta hintana on se, että me kohtaamme pystypäin nämä nykyiset haasteet, mittavat haasteet, sitä ei käy kieltäminen, mutta kuitenkin yhdessä me olemme voimakkaita. Nimenomaan tämän videon kutsu on tarkoitettu henkiselle yhteisölle. Mitä me voimme tehdä yhdessä, miten me voimme soittaa kaunista säveltä tässä henkisen yhteisön sinfoniaorkesterissa. Kannattaa muistaa, että jokainen ihminen laadullistaa omalla olemuksellaan, ajatuksillaan, tunteillaan, teoillaan, paitsi itseään, niin myös ympäristöään. Ja kauniisti soitetut sävelet nostavat aina kokonaisuuden värähtelytasoa. Tämä aika on eräänlainen vedenjakajan aika. Olemme 2 planetaarisen kuukauden taitekohdassa. Jo pitkään on puhuttu vesimiehen ajasta. Esimerkiksi hippimusikaali Hair 1960-luvun lopulla toi tämän laajempaan tietoisuuteen. Ja tämä ajatus perustuu tähtitieteelliseen faktaan, eli kevätpäivän tasauspisteen siirtymiseen eläinradalla myötäpäivään. Ja se on tässä kuvattu tässä diassa, kuinka se on hiljalleen siirtymässä kalojen merkistä vesimiehen merkkiin. Jotkut ovat sanoneet, että se siirtyminen on jo tapahtunut, jotkut odottavat sen tapahtuvan lähiaikoina. Itse sanoisin näin, että tämä siirtyminen on vähintään 10 vuosien, jollei jopa useamman 100 vuoden mittainen siirtymäsykli. Mutta se on tapahtumassa ja me kiikaroimme sitä nyt, mitä on meneillään ja mitä on tuloillaan. Eli tärkeää tietää, mistä olemme tulleet, jotta saamme selville sen, mihin me olemme nyt menossa. Kalojen aikakausi on kestänyt 2000 vuotta, plus miinus jotakin, on useampia tapoja laskea tällaisen aikakauden alku. Ja kevätpäivän tasauspiste siis siirtyy tuolla eläinradalla myötäpäivään ja ylittää kunkin eläinradan merkin noin 2160 vuodessa. Ja kaikkineen tämä kevätpäivän tasauspiste siis kulkee koko eläinradan ympäri noin 25 920 vuodessa. Se on siis hidas tapahtuma, mutta hyvin merkittävä tapahtuma, jos mietitään planeetan kehitystä, kehitystrendejä, miten aikakaudet vaihtuvat, miten uudet energiat tulevat. Ja nyt on ollut helppo huomata, että uudenlaiset energiat ovat tulollaan ja tulleetkin osittain, ja vanhat energiat ovat jonkun verran hiipumassa pois. Ja tästä on kyse tällä videolla, miten valmistautua tähän syklien taitteeseen, syklien muutokseen, tähän vedenjakajan aikaan. Olemme siis siirtymässä kalojen emotionaalisesta vesimerkistä vesimiehen progressiiviseen ilmamerkkiin. Eli tässä on jo suuri muutosenergia, ja niin kuin sanottu, tämä muutos kestää vähintään vuosikymmeniä. Ja mikä on mielenkiintoista, niin tällä hetkellä kevätpäivän tasauspiste on näiden 2 merkin, näiden 2 konstellaation välissä, ja sieltä löytyy hyvin mielenkiintoinen konstellaatio, tähtitaivaan 7. suurin konstellaatio, eli Pegasus, siivekäs hevonen. Sillä on paljon symbolista merkitystä, sehän oli esimerkiksi kreikkalaisen mytologian tärkeitä symboleita, joka on paljon inspiroinut ihmisiä läpi aikakausien. Ja voidaan sanoa, että se on myös tällainen muutoksen signaali,
kuinka kulkea yli tumman virran, kuinka vapautua vanhasta ja kuinka löytää tie uuteen. Pegasus ohjaa meitä tällä hetkellä, ja Pegasuksen teemoja ovat muun muassa luovuus, omaperäisyys, inspiraatio ja erikoiset henkiset kyvyt ja kapasiteetit näkyvät myös Pegasuksen energioissa. Ehkä mielenkiintoisin tähti ainakin omasta mielestäni on Pegasuksen beta-tähti, eli tämän konstellaation toiseksi kirkkain tähti, jonka nimi on Sheat. Olemme sitä tutkineet hyvin pitkään, esimerkiksi tähtimeditaatioiden kautta. Tähtimeditaatiot ovat loistava tapa päästä kosmiseen tietopankkiin, saada ymmärrystä, informaatiota kosmoksesta. Ja Sheat lähettää paljon mielenkiintoista informaatiota liittyen visioihin. Se on visionäärisyyden tähti. Se myös helpottaa astraaliprojektiota, jos joku on kiinnostunut tällaisista asioista. Eli Pegasus itsessään on valtava tietopankki, valtava inspiraation lähde ja ikään kuin valmistaa meitä siirtymään vesimiehen aikaan, vesimiehen energioihin. Ja mitä vesimies tuo tullessaan ja miten me voimme siihen valmistautua? Eli olen laatinut jonkinlaisen tiekartan hyvään huomiseen. Siellä on muutamia tekijöitä, jotka ovat ehdottoman tärkeitä ymmärtää. Ja tämä kaikki lähtee jonkinlaisesta uudesta tietoisuudesta. Nyt kun aikakausi on vaihtumassa, niin paljon vanhaa tulee jäämään pois. Ei toki kaikki, mutta paljon. Ja näin tapahtuu, jotta uusi voisi syntyä. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen sykli, koska usein on viitattu henkisessä kirjallisuudessa ja esimerkiksi jungilaisessa psykologiassa sielun tumman yön periodiin. Sehän löytyy alun alkaen 1500-luvun katoliselta papilta ja mystikolta ristinpyhältä Johannekselta. Ja sieltä se on siirtynyt sitten tämän päivän modernin henkisyyteen ja myös jungilaiseen syvyyspsykologiaan. Ja ehkä tämä idea nyt, tämä suuri siirtymä, on tuonut meidät tällaiseen jaksoon, jota voisi luonnehtia sielun tummaksi yöksi usein yksilötasolla ja ehkä myös kollektiivisella tasolla. Kun mietitään tämän ajan tapahtumia, kaikkea mitä viime vuodet ovat tuoneet tullessaan ja mitä on parhaillaankin tapahtumassa, niin on ehkä helppo ymmärtää, että muutosprosessi on valtava ja vanhaa kerta kaikkiaan jää pois, osa siitä konkreettisesti tuhoutuu. Mutta uusi on syntymässä. Tämä on ikään kuin lapsen syntyminen. Synnytyspoltot ovat suuret, kivut voivat olla suuret, mutta jotakin hyvää on tulossa. Tämä sielun tumman yön tunne on monilla ihmisillä tänä päivänä. Se on ollut hyvin tärkeä tekijä uskonnollisessa ajattelussa, tavallaan tunne siitä, että on täysin irrallaan Jumalasta tai korkeammasta energiasta. Mutta ihmisen psykologiassa ja ihmisen henkisellä tiellä myös tämä on tuttu ilmiö. Jos ajatellaan sitä astrologian näkökulmasta, niin astrologisen kartan 8. huone liittyy sielun tummaan yöhön. Sehän on Skorpionin merkin hallitsema huone ja Pluto, Kääpioplaneetan hallitsema huone. Ja jokainen, joka on vähänkin tutkinut astrologiaa, tietää, että nämä ovat hyvin, hyvin vaativia tekijöitä. Eivät missään tapauksessa huonoja, mutta vaativia. 8. huone erityisesti, mikäli aurinko sijaitsee yksilön syntymäkartalla tässä huoneessa, viittaa juuri elämänsuunnitelmaan, jonka osana on jakso, jota voidaan kutsua sielun pimeäksi tai sielun tummaksi yöksi. Ja se on jakso, jonka aikana ihmisestä kuoritaan paljon pois, paljon vanhaa. Voitaisiin sanoa, että vanhan täytyy kuolla, jotta uusi voisi syntyä. Ja kokemuksellisesti se viittaa usein jaksoon, jolloin ihminen tuntee ikään kuin kulkemansa syvällä jossakin laaksossa, minne valo ei pääse lainkaan. Tämän ovat hyvin monet asiakkaani tunnistaneet, joilla on tämä sijainti, se on myös omalla kartallani, joten tiedän kyllä
tässäkin henkilökohtaisesti, mistä puhun. Ja tämä periodi, sielun pimeän yön periodi, on siis koodattu elämänsuunnitelmaan, joka tehdään syntymän aikoihin oppaittemme kanssa. Ja sillä on hyvä tarkoitus. Vaikka se voi olla kipeä, kivulias jakso, niin kun ihminen sitten kamppailee ja nousee lopulta sinne kukkulalle, hän näkee elämänsä, hän näkee tämän todellisuuden, hän näkee itsensä aivan uudessa valossa. Kysymyksessä on voimakas transformaatio, voimakas muodon muutos. Eli prosessi saattaa olla tuskallinen, lopputulema on tärkeä ja hyvä. Ja tätä olemme käymässä läpi nyt sitten myös kollektiivisella tasolla. Ja mitä on syntymässä? On syntymässä uudenlainen tietoisuus. Kerta kaikkiaan vanha tietoisuus ei riitä. Niin kuin Einstein sanoi, ongelmia ei voida ratkaista sillä tietoisuudella, millä ne luotiin. Eli me tarvitsemme uutta. Me tarvitsemme uudenlaista ihmiskuvaa, me tarvitsemme uudenlaista maailmankuvaa. Vanha mekanistinen, materialistinen ihmiskuva ja maailmankuva ei enää pelitä, se ei enää toimi. Se ei enää tyydytä henkisen evoluution tiellä olevia ihmisiä, jotka haluavat nähdä syvemmin, kokea syvemmin tätä elämää. Ja ymmärtää nimenomaan, että ihminen on pohjimmiltaan henkinen olento, jolla on fyysinen kaapu, ikään kuin tietoisuuden kuljetusväline. Ja tämä kaikki tietysti liittyy sitten myös tieteeseen. Tiede käy myös lävitse muutoksia, jotka ehkä näkyvät hitaasti, mutta ovat joka tapauksessa tällä hetkellä työn alla. Palaan tähän vähän myöhemmin. Mutta uusi tietoisuus siis viittaa uuteen ihmiskuvaan ja uuteen maailmankuvaan, jota olemme nyt synnyttämässä. Ja tarkastelen tällä videolla juuri joitakin tekijöitä, jotka liittyvät tähän prosessiin ja tähän uuteen tietoisuuteen. Kyseessä ei mitenkään ole tyhjentävä esitys, vaan muutamia harkittuja asioita, jotka ovat avautuneet itselleni vuosien ja monet niistä vuosikymmenten aikana. Ja tämä vesimiehen jakso, tulollaan oleva jakso, liittyy moniin mielenkiintoisiin tekijöihin. Tässä on kuvattu vesimies, itse asiassa vesimiesnainen, joka jakaa elämän vettä. Ja tämä on yksi keskeisimpiä asioita tässä, tämä jakamisen teema, josta puhun hetken päästä lisää. Muistetaan, että jakaminen liittyy henkiseen evoluutioon äärettömän syvällisellä tavalla. Ja tässä prosessissa on mukana myös mielenkiintoisia astrologisia tekijöitä, paitsi tuo kevätpäivän tasauspisteen siirtyminen hiljalleen, niin myös kaukaisen Pluto-planetoidin, eli juuri 8. huoneen hallitsijan siirtyminen vesimiehen merkkiin. Se tapahtuu heti kevätpäivän tasauspisteen jälkeen vuonna 2023. Sitten Pluto hieman pakittaa, käy vielä Kauriin merkissä kääntymässä ja siirtyy 2024 80 vuodeksi vesimiehen merkkiin. Ja voidaan hyvin sanoa, että nämä ovat erittäin ratkaisevia ja tärkeitä tekijöitä ihmiskunnan evoluution näkökulmasta. Olen keskustellut niistä aika paljon videollani, jonka otsikkona on Juo vesimiehen maljasta. Eli jos olet kiinnostunut tästä tarkemmin, niin ehdotan, että käyt katsomassa ja kuuntelemassa, mitä ajatuksia siellä on esitetty. Tässä on tuon hetken kartta, kun Pluto siirtyy vesimieheen, sen vuoden 2023 maaliskuussa kello 14.14 Suomen aikaa. Ja siellä voidaan nähdä myös mielenkiintoinen asia. Siellä on aurinko itse 8. huoneessa. Eli tämä Pluton teema, muodonmuutoksen, transformaation teema on valtavasti läsnä näiden kuukausien aikana. Vaikka tämä siirtymä tapahtuu vuonna 2023, niin se tuntuu jo nyt ilman muuta. Siellä on selvästi maistiaiset tulleet, ja Plutosta voidaan sanoa sen, että Pluto muuttaa kaiken, minkä se kohtaa. Se on pieni,
Sehän poistettiin vuonna 2006 planeettakerhosta ja alennettiin kääpioplaneetaksi, mutta sen vaikutus on massiivinen. Se on syvän peruuttamattoman muutoksen planetoidi, ja olen kirjassani Astrologia ja henkinen tie kirjoittanut siitä näin, että tunteaksesi korkeutesi sinun on tunnettava syvyytesi, eli Pluto toimii aina vertikaalilla tavalla. Se menee syviin kenttiin, syviin kerroksiin, niin yksilötasolla kuin kollektiivisellakin tasolla. Ja tässä jälleen voidaan ottaa esiin tämä sielun tumman yön energiatyyppi. Eli Pluto menee sinne alueelle, jota kutsutaan joskus varjojen maailmaksi. Jungilaisessa syvyyspsykologiassa puhutaan usein varjotyöskentelystä. Eli ne torjutut, kielletyt ja tukahdutetut asiat, joita emme ole halunneet kohdata, siirtyvät sinne varjon alueelle, lakastaan psykologisen maton alle, mutta siellä ne vaan odottavat esille pääsyä. Ja nimenomaan tämä sielun tumman yön kokemus on yksi sellainen, joka itse asiassa pakottaa ihmisen kohtaamaan tavalla tai toisella varjonsa. Alkemiassa puhutaan käsitteellä Nigredo, jota myös Jung käytti. Eli vanhan täytyy jotenkin kuolla, jotta uusi voisi syntyä. Ja kun lähdemme tutkimaan sitten näitä vesimiehen ajan energioita, miten me voimme valmistautua niihin ja mitä ne voisivat olla, niin tuo jakamisen idea, joka oli tässä jo äskenkin esillä tuossa vesimiehen symboliikassa, miten vesimies jakaa sitä elämänvettä oikealle ja vasemmalle, niin se on erittäin tärkeä teema. Toki se ei liity pelkästään vesimiehen aikaan, vaan se liittyy ihmisyyteen. Me olemme täällä jakamassa. Me jaamme tämän planeetan. Tämä ei ole soolokeikka, tämä on orkesterimusiikkia. Sitä saa, mitä tilaa on jo aika kulunut hokema, mutta se voidaan virtaviivastaa. Mitä tilaat, sitä saat. Mitä jaat, sitä saat. Näin tämä käy, jos jaat iloa, saat iloa, jos jaat valoa, saat valoa, jos jaat rakkautta, saat rakkautta. Universumi toimii aina reilulta pohjalta, reilulta perusteelta, eli antaa sinulle juuri sen, mitä sinä lähetät tähän maailmaan. Eli universumin yksi toimintaidea on juuri tämä peili. Universumi on peili sille, mitä me teemme, mitä me olemme, mitä me ajattelemme. Ja kannattaa lähettää valoa, jos haluaa valoa itselleen. Tämä ei tietysti tapahdu sillä lailla automatiikalla, että jos tänään annan 5 kerjäläisille, niin huomenna tulee 7 euroa sitten kulman takaa itselle. Ei me olla enää ihan alakoulussa, mutta kannattaa muistaa, että syy-seurausketju on olemassa. Eli se liittyy tähän juuri. Me tilataan toimillamme, ajatuksillamme, tunteellamme asioita ja onnellinen se, joka tilaa viisaasti iloa, valoa, rakkautta, rauhaa ja harmoniaa ja muita positiivisia tekijöitä. Ja tässä kannattaa muistaa juuri tämä, että elämä on erässä mielessä kuin valintatalo. Me teemme valintoja joka päivä, me teemme tuhansia valintoja joka päivä. Esimerkiksi jokainen ajatus on valinta, jokainen tunne on valinta. Eli kannattaa valita viisaasti. Ja jakaminen tarkoittaa myös sitä, että kaikille riittää. Tämä on yksi tulevan ajan tärkeitä perusideoita. Kaikille riittää. Uudenlainen oikeudenmukaisuus on tulossa. Se kestää aikansa, niin kuin jokainen meistä ymmärtää, mutta se on joka tapauksessa tulossa. Ja se perustuu hyvin pitkälle tähän jakamisen ideaan. Mielenkiintoista, olemme siis veden jakajalla. Ja tälle vedellehän voidaan löytää sitten vaikka mitä symboliikkaa. No sitten yksi tärkeä teema vesimiehen ajalla on meidän ymmärrys egosta, voisi sanoa alemmasta minästä. Kalojen aika on hyvin voimakkaasti nostanut egon esiin, egon tyydytyksen ja kaikenlaiset, mitä siihen on liittynyt, kaikenlaiset tekijät, addiktiot ja muut. Mutta nyt asiat ovat muuttumassa ja olenkin vähän zeniläisittäin hahmottanut tätä muutamalla ajatuksella, mitkä liittyvät tähän tulevaan jaksoon. Eli
Tässä yksi teema on taka-alalla pysytteleminen. Voimme sanoa, että se on opettamista ilman opettajaa, johtamista ilman johtajaa, auttamista ilman auttajaa. Tämähän kuulostaa hyvin paradoksaaliselta, mutta itse asiassa se sisältää aika syvän idean siinä, että kun meillä ei ole ego mukana, niin ei ole sellaista vanhanaikaista opettamista sieltä ylhäältä alas. Se kuuluu vanhoihin energioihin, vanhoihin virtauksiin. Nyt tuleva jakso viittaa siihen, että me kohtaamme lajitoverimme silmien korkeudella. Jokainen on opettaja omalla tavallaan, jokainen on oppilas omalla tavallaan. Ja on erittäin tärkeä periaate ymmärtää se, että emme nouse kenenkään toisen yläpuolelle. Henkiset oppaamme laittavat meidät jonon hännille suoraan, jos nousemme muiden yläpuolelle. On vain yksi ihminen, jonka yläpuolelle kannattaa päivittäin pyrkiä. Jos unohtuu, kuka se on, niin käypä katsomassa vaikkapa peilistä. Kyllä se sieltä näkyy. Eli tärkeä teema, egon hallinta. Hyvin tärkeä teema, se on henkisen demokratian perusideoita. Ja tähän liittyy tietysti nämä klassiset henkisen tien ideat palvelemisesta ja auttamisesta. Me olemme täällä auttamassa, me olemme täällä palvelemassa. Ja vanha viisaus kertoo, että se, joka on kaikkein korkein, on kaikkein suurin palvelija. Tämä pistää miettimään. Ketä palvelen, mitä palvelen, miten palvelen, missä palvelen, milloin palvelen ja niin edelleen. Tässä on muutamia hyviä ideoita omakohtaisen pohdintaan. Ja tämä ei liity millään lailla palveluammattiin, tämä liittyy asenteeseen. Ja tämä liittyy tietysti myös motivaatioon. Onko minulla halua palvella muita vai palvelenko vain sitä omaa egoani? Ja tämä on demarkaatiolinja tässä. Muiden palveleminen, planeetan palveleminen. Valtavasti mahdollisuuksia meillä kaikilla, kun vaan jaksamme tutkia näitä. Miten palvella ja miten auttaa? Auttaminen kuuluu tähän samaan tematiikkaan. Olen siitä puhunut yhdessä aikaisemmassa YouTube-videossa varsin paljon. Sieltä löytyy YouTuben tallenteesta myös tästä hyvin paljon, mutta auttaminen liittyy auttamisen universaaliin lainalaisuuteen. Se on siis laki, joka liittyy, se on sisäänrakennettu universumin struktuuriin. Ja jos mietitään aika kansanomaisella tasolla, niin vanha sanonta, auta miestä mäessä, kertoo just tästä. Jos haluat tulla autetuksi, opettele auttamaan, mutta älä anna tulitikkuja lapsille. Siinä se on oma taidelajinsa tietystikin. Oikea ja aito nöyryys on aina ollut osa henkistä tietä ja tämän teeman merkitys tulee nousemaan esiin vesimiehen ajan myötä. Ja huomaa, oikea ja aito nöyryys ei tarkoita nöyristelyä. Nöyristelyyn kätkeytyy usein valtava ylpeys. Oikea ja aito nöyryys on olemista harmoniassa itsensä kanssa, lajitovereiden kanssa ja tämän universumin kanssa. Olla nöyrä itseään suuremman edessä. Ja luonteen jalostaminen on tietysti osa tätä vesimiehen ajankin tarinaa ja kehitysläksyjä. Se on ollut aina ajankohtainen henkisellä tiellä ja olen siitä puhunut useammallakin videolla hyvin pitkästi. Löydät helposti, jos haluat, niin lisää tästä, mutta luonteesta kannattaa palauttaa se mieleen, että se on mukana kaikessa, mitä me teemme, mitä me ajattelemme, mitä me tunnemme. Se on siis tämmöinen laadullistava tekijä meissä. Ja onnellinen se, joka on itseään laadullistanut. Luonne on jotakin, jonka olemme tuoneet tähän elämään aikaisempien elämien yhteissummasta. Ja luonne on jotakin, jonka viemme täältä mukana. Ja palaamme tähän yhteen ydinkysymykseen, mitä otan täältä mukaan. Tätä kannattaa myös pohtia. Ja tämä syklin taite, veden jakaja, missä olemme nyt, niin liittyy myös siihen, että olemme siirtymässä kalojen ajan lohdutusenergioista vesimiehen ajan kirkastamiseen ja selkeyttämiseen.
Toki nämä lohtuenergiat tulevat pysymään ihmiskunnan keinovalikoimassa, mutta eivät enää niin painottuneesti kuin mitä ne ovat olleet kalojen aikana. Kun mietitään kaikkea mediumismia ja vastaavia tekijöitä, niin siellähän on etsitty yhteyttä esimerkiksi edesmenneisiin ihmisiin. Eikä tässä ole mitään moitittavaa, ei tietystikään. Ja varmasti tämä tulee jatkumaan. Mutta hyvin monet ihmiset henkisellä polulla ovat jo tietoisia siitä, että elämä jatkuu. Me olemme täällä monta kertaa kasvamassa ja kehittymässä, ei kenestäkään yhdessä elämässä tule Shakespeare tai Mozart tai Da Vinci. Kyllä siihen tarvitaan paljon, monta inkarnaatiota ja paljon ponnistelua. Mutta kirkastaminen kuuluu tähän, ja se liittyy tähän vesimiehen ilmaenergiaan. Ilmaelementtihän on astrologiassa juuri ajatteluun, mentaalisuuteen liittyvää energiaa ja toki myös sosiaalisuuteen liittyvää energiaa. Ja tässä on hyvin tärkeä vinkki sitten tuleville vuosisadoille, kuinka tuoda tämä ajatusenergia uudenlaiseen ymmärrykseen. Sehän on valtava energia, valtava määrä luovuutta kätkeytyy siihen, mutta osaammeko sitä vielä oikein kunnolla käyttää? Siinäpä vähän pohdittavaa. Sitten monet asiat ovat tulossa nyt yhteen, asiat, jotka ovat olleet aika erillään. Ja tämä on myös vesimiehen ajan henkeä, tuoda yhteen. Teesin ja antiteesin väliltä aina voidaan löytää synteesi. Ja yksi näistä keskeisistä teemoista on sisäisen avioliiton idea. Meissä kaikissahan on miestä ja naista. Kaikilla on satoja inkarnaatioita naiskehossa ja satoja inkarnaatioita mieskehossa. Ja nyt, jos koskaan on tullut aika yhdistää nämä energiat. Se ei tarkoita ollenkaan sitä, että meistä tulee vähemmän miehiä tai vähemmän naisia, vaan sitä, että meistä tulee enemmän ihmisiä. Eli kun miehet pystyvät ja uskaltavat ilmentää myös feminiinistä puoltaan, hoivaavampaa, vetäytyvämpää puolta, niin eivät he ole vähemmän miehiä. He ovat enemmän ihmisiä. Ja kun naiset kykenevät, niin kuin tänä päivänä kykenevät varsin hyvin ilmentämään myös maskuliinista puolta, niin ei se vähennä feminiinistä heissä, vaan lisää ihmisyyttä. Tämä on hyvin tärkeä teema, kun mietitään tätä nykyistä tilannetta, mitä kaikkea maailmalla tapahtuu hyväksikäyttöä, seksuaalista väärinkäyttöä ja kotiväkivaltaa ja muuta, niin monien näiden teemojen juurena on juuri tämä, että ei ole pystytty luomaan tätä sisäistä avioliittoa. Ja kun tämä on mukana meidän aivopuoliskoissa, niin kuin hyvin tiedetään, siellä on maskuliininen looginen puolisko ja intuitiivinen feminiininen puolisko, kuinka saadaan ne toimimaan hyvin yhteen. Siinä esimerkiksi musiikki auttaa erinomaisella tavalla. Mutta tämän sisäisen avioliiton idea on koodattu tähän vesimiehen ajan kehitysläksyihin. Se on myös sitten sydämen ja mielen harmonisointia. Olen usein puhunut mielivalosta, saadaan sytyttyä mielivaloja. Jos mietitään meidän chakroja, niin kuinka sydänchakra ja pään chakrat löytävät paremman energeettisen yhteyden toisiinsa. Silloin ihmisen oma henkinen kapasiteetti kasvaa huomattavasti. Ja tässä tietysti tässä yhdistymisessä voidaan puhua myös alemman ja ylemmän yhdistämisestä. Alempi minä, eräänlainen sielun satelliitti, joita me olemme täällä 3D-matriisissa, ja korkeampi minä henkisemmässä todellisuudessa muodostavat tämmöisen parivaljakon. Toki ihmisen olemus on vielä paljon laajempi, mutta jos pelkistetään, niin meillä on persoonallisuus ja sielu, jos käytetään tätä käsitteistöä. Ja mikä on niin tärkeää tänä päivänä ja tulevien vuosikymmenten ja vuosisatojen aikana on löytää myös tämä parempi yhteys meidän korkeampaan minäämme, joka on meidän todellinen ohjaajamme, joka on myös aikaisempien inkarnaatioiden jonkinlainen yhteissumma. Siellä on paljon viisautta, mutta myös korkeampi minämme, sielu, jos niin halutaan, voi saada hyvin paljon täältä aineen tasolta meidän kokemustemme kautta. Eli tämä on win-win-tyylinen juttu, sielun yhteys. Joskus puhutaan sielun sulautumisesta, kun ihminen on
puhdistanut itseään riittävästi fyysisesti, emotionaalisesti ja mentaalisesti, niin hän on voimakkaassa yhteydessä omaan sieluunsa ja saa käyttöönsä sielun suuremmoisen viisauden. Ja tähän kannattaa toki pyrkiä, ja hauskaa, että luonnosta löytyy tätä symboliikkaa, jos mietitään tämmöistä kuusisakaraista tähtistruktuuria, missä on yksi kolmio, jonka kärki on ylöspäin, se kuvaa sielua, ajatuksen ja tunteen ja tahdon kombinaationa, ja sitten kolmio, jonka kärki on alaspäin, kuvaa persoonallisuutta, joka tuntee maan vetovoiman, mutta jolla myös on ajatus, tunne ja tahto, tämä peruskolminaisuus. Kun nämä yhdistyvät, saadaan heksagonimalli, heksagonaalinen rakenne, joka toteutuu lumihiutaleen rakenteessa. Joku voi ajatella sattumien kautta näitä asioita, mutta sattuma on äärimmäisen harvinainen asia tässä universumissa. Eli me saadaan fantastista opetusta universumilta joka talvi. Me Pohjolan asukit siitä, että mikä on yksi meidän perustavimpia kehitysläksyjä. Saattaa alempi ja korkeampi mahdollisimman hyvään harmoniseen yhteistyöhön. No tuossa mainitsin tuon sielun tumman yön, miten se on irti pääsemistä, vapautumista myös. Ikään kuin vanha kuolee, niin kuin mainittiin. Ja mitä on jäämässä pois? Sellaiset tekijät, jotka hidastavat meidän henkistä evoluutiota. Jokainen voi tykönänsä miettiä, mitä kaikkia niitä on, mutta aivan keskeisimpiä on tietysti vapautuminen pelkoenergioista. Niillähän on hallittu ihmisiä vaikka kuinka paljon. Katsotaan tämänkin hetken maailmantilannetta, katsotaan tämmöisiä diktatorisia maita, niitä nyt nimeltä mainitsematta, niin nähdään, että pelolla hyvin paljon hallitaan ihmisiä. Onneksi me saadaan elää tällaisessa vapaassa demokratiassa, jossa voimme toteuttaa itsemme hyvällä ja terveellä tavalla. Mutta pelosta vapautuminen, keskeisimpiä asioita. Ja siinä ei auta muuta loppupelissä kuin kohdata niitä, mutta ei niitä tarvitse kaikkia kerralla tietysti ottaa, että hiljaa hyvää tulee. No sitten vapautuminen addiktioista. Jälleen addiktiot hidastavat meidän henkistä evoluutiota. Ja niitähän on paljon. Kun mietitään addiktioiden laajaa kenttää, niin tutkijat sanovat, että ehkä 30% addiktiosta liittyy aineisiin. Siis alkoholi, huumeet, lääkeaineiden väärinkäyttö, kahvi, tupakka ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja se 70% on sitten niitä muita addiktioita, someaddiktio, sohvaperuna-addiktio, seksiaddiktio ja mitä kaikkea muuta. Jotkut addiktiot ovat lieviä, ehkä niihin liittyy enemmän vähän semmoinen humoristinenkin puoli, mutta jotkut ovat äärimmäisen vakavia ja tarttuneet meihin tiukasti. Ja näiden kanssa meidän täytyy tehdä töitä, että emme hidastaisi omaa kehitystämme. Tämä on niin arvokas tämä elämä, että saisimme parhaan irti siitä, että olemme saaneet syntyä Suomeen. Ja sitten vapautumisen teema jatkuu, vapautuminen manipuloinneista. Nythän on paljon manipulaatioita, kaikki tietävät politiikassa, median kautta ja niin edelleen ja niin edelleen. Jälleen voisin ottaa tiettyjä esimerkkejä tästä meidän läheltä, mutta en ota. Jokainen fiksu ihminen tietää nämä asiat. Eli nähdä manipulaatiot, nähdä kaikenlaisen sumutuksen taakse, tuli se miltä tahansa ilman suunnalta, ja oppia lukemaan mediaa oikealla tavalla. Tämä on mitä tärkeintä. Ihmisiä manipuloidaan, mutta meidän ei tarvitse tulla manipuloiduiksi. Silloin vaan pitää olla kirkas mieli, ja silloin pitää uskaltaa ajatella omilla aivoillaan. Se ei ole kovin yleistä tänä päivänä. Itsenäinen ajattelu ja pyrkimys objektiivisuuteen on mitä tärkeintä. Kaiken maailman salaliittoteorioita on pilvin pimein nyt. Nyt täytyy poistaa usvat ja sumutukset ja nähdä kirkkaasti, miten asiat ovat. Ja tämä kaikki, mistä olen puhunut, liittyy vanhoihin uskomusjärjestelmiin. Ne seuraavat meitä kuin hailaivaa, mutta meidän pitää tehdä nyt jonkunlainen välitilinpäätös vähintään ja tutkia nämä omat uskomukset.
kantavatko ne, pitävätkö ne vettä tulevan syklin aikana. Ja tässä Pluton siirtyminen vesimiehen on äärimmäisen tärkeä juttu. Se tulee tutkimaan ja se tulee tarkastamaan meidän uskomusjärjestelmät. Ja erityisesti se tulee tarkastamaan niitä uskomuksia, jotka on liitetty henkisyyteen ja joissa saattaa olla sitä niin sanottua valehenkisyyttä. Pluto tulee tässä puhdistamaan pöytää ja se voi olla aika kirpeätä, jos siihen ei ole valmistautunut. Nyt kannattaa käydä ne omat uskomukset lävitse ihan oikeasti, mihin minä todella uskon, voinko perustella sen vai ovatko asiat pelkästään uskonvaraisia. Tehdä tämä itselleen selväksi, koska Pluto tulee, Pluto putsaa, Pluto menee syviin kenttiin ja Pluto paljastaa asioita. No sitten keskeisimpiä asioita tässä siirtymäsyklissä on tietysti R-vitamiini. Mutta ajatellaan, että euro on Euroopan yleinen valuutta ja yhteinen valuutta, mutta itse asiassa vielä yhteisempi valuutta on rakkaus. Se on korkeinta, se on parasta, se on tärkeintä, mitä meissä on. Ja se myös purkaa karmaa kaikkein nopeimmalla, maukkaimmalla tavalla. Ja tätä me opiskelemme, ja tämä liittyy vesimiehen ajan teemaan. Ja se ei ole enää rakkautta, joka on puhtaasti tunnetta. Se on rakkautta, missä myös on mukana henkisempi ja älyllisempi ymmärrys. Joskus puhutaan tunneälystä, mutta tällainen rakkaus, missä älyllinen ja emotionaalinen puoli kohtaavat, eivätkä sodi toisiaan vastaan. Tämä on aivan selvästi eräänlaisena tieviittana tulevalle syklille. Ja erittäin iso ja tärkeä tekijä, joka liittyy tähän siirtymäjaksoon ja tulevan aikakauteen, on sitten tieteen ja henkisyyden harmonia. Tästähän ovat monet jo puhuneet, ja tästä tuleekin puhua, koska tässä on käynyt niin, että ne ovat lähteneet eri reiteille. Ne ovat kulkeneet yhdessä esimerkiksi antiikin Kreikassa ja renessanssinkin aikana, mutta materialistinen tiedeuskonto on sitten pitänyt ikään kuin hajurakoa henkisyyteen. Mutta asia tulee muuttumaan ja tänä päivänä monet avantgarde-tiedemiehet tutkivat juuri niitä mielenkiintoisia asioita, jotka liittyy tietoisuuteen, vapaaseen energiaan ja muihin tämmöisiin arvokkaisiin teemoihin, joissa henkisyys kohtaa tieteen. Eli nämä ihan vääjäämättä tulevat löytämään uudestaan toisensa ja se on erittäin riemukas asia koko ihmiskunnalle. Ja myös universaalien lakien ymmärtäminen tulee mukaan. Olen niistä kirjoittanut pääteokseni Universaalit lainalaisuudet ja henkinen kehitys, joka on myös englanniksi saatavana. Ja siinä on kuvattu näitä, voisi sanoa, galaksin liikennesääntöjä, joita kannattaa kyllä noudattaa. Niitä voi rikkoa, meillä on vapaa tahto, mutta silloin ottaa kyllä riski. Eli lakeja kannattaa kunnioittaa, kannattaa tutkia. Eikä lakien seuraaminen ole mitenkään tylsä juttu. Se on itse asiassa äärimmäisen jännittävä, mielenkiintoinen asia tutkia, miten tämä universumi toimii, mitkä lainalaisuudet ovat sisään rakennettuina tähän universumin rakenteeseen. Eli näitä tullaan koko ajan enemmän ja enemmän tutkimaan, näitä henkisiä lainalaisuuksia, ja sieltä myös löytyy mielenkiintoiset korrelaatiot sitten fysikaalisiin lainalaisuuksiin. Vanha viisaus, hermettinen aksioima kertoo, että niin ylhäällä kuin alhaalla, niin pienessä kuin suuressa, niin sisällä kuin ulkona. Eli tämä vastaavuuksien maailma. Eli kaikille henkisille laille löytyy sitten myös fysikaalisella tasolla selkeät niin kuin ilmenemismuodot, ja niitä kyllä kannattaa tutkia. Ja tähän kaikkeen liittyy sitten sattumauskosta vapautuminen. Sattumauskontohan on maailmanlaajuinen uskontokunta tällä hetkellä. Itse en kuitenkaan koskaan ole siihen liittynyt. En siis usko sattumiin, uskon syihin ja seurauksiin.
Se on aika helppo nähdä fysikaalisella tasolla, syy-seuraussuhde eli kausaliteetti. Henkisellä tasolla se ei ole niin helppo nähdä, mutta se on koodattu esimerkiksi kosmiseen karman lakiin. Sehän on ankkuroitunut sitten meidän kansanviisauteen, niin makaa kuin petaa, minkä taakse jättää se edestään löytää, mitä kylvää sitä niittää ja niin edelleen ja niin edelleen. Niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Eli tämä ymmärrys on tärkeää ja kannattaa todella miettiä suhdetta sattumaan. Minkälainen se on? Onko se uskottava koko sattuma-ilmiö? Vesimiehen aika liittyy henkiseen demokratiaan. Puhuin aikaisemmin siitä, että se on silmien tasolla kohtaamista. Ei ylhäältä alas, vaan silmien tasolla. Ja se tarkoittaa myös pitkässä juoksussa sitä, että jäykät vanhanaikaiset hierarkiat tulevat sortumaan. Me emme enää tarvitse niitä. Ja niitähän on olemassa, kun mietit liike-elämää, armeijaa ja muita instituutioita, niin niitähän löytyy. Nämä tulevat hiljalleen murtumaan jäämään pois. Ja tässä kaikessa on myös syntymässä uusi energiakielioppi. Kaikkihan on energia, niin kuin Einstein aikoinaan sanoi. Ja tämä pitää meidän ymmärtää syvällisesti. Esimerkiksi ajatuksen energeettinen puoli. Jokainen ajatus on energiaa. Jokainen ajatus, jonka me ajattelemme, laadullistaa meidän elämäämme ajatuksen sisällön suuntaisesti. Mutta myös tunteet ovat energiaa. Kuinka oppia hallitsemaan tukahduttamatta tunteita. Eli tämä on myös laadullistamista, niin ajatuksen ja tunteen laadullistamista, joka sitten virtaa meidän toimintaan. Eli tällainen, voisi sanoa, niin kuin laatutietoisuus on tässä kaikessa mukana. Olemme siis monella tavalla avartumassa uusiin energioihin. Sellaiset 7-pohjaiset järjestelmät, jotka ovat olleet tuttuja chakroista ja säteistä, jotka ovat tutkineet näitä säteitä, ne tietävät tämän seitsemäisyyden, niin ne ovat avautumassa 12 järjestelmiksi. Uudet chakrat ovat pään yläpuolella, 5 chakraa. Toki meillä on paljon muitakin chakroja, mutta 12 tämmöistä keskeistä chakraa on ihmisillä tänä päivänä. Ja säteet ovat avartumassa myös tästä vanhasta seitsemäisyydestä niin laajempiin kenttiin. Nyt on hyvä muistaa näin, että ei kannata hakata niin kuin kallion jotakin juttuja. Muistetaan se, että eilisen totuudet ovat tämän päivän puolitotuuksia, tämän päivän totuudet ovat huomisen puolitotuuksia. Eli kannattaa katsoa, mikä kestää ja olla fleksiibeli ajattelunsa suhteen. Olla valmis uudelle ja toivottaa uusi tervetulleeksi. Eli tässä oli muutamia ideoita ja ajatuksia tästä sielun tummasta, josta hieman puhuin Pegasuksen konstellaatiosta, jota kannattaa kyllä tutkia. Ja sitten tästä portista uuteen valoon, uuteen aikaan. Se on tulollaan. Olkaamme kärsivällisiä. Muistetaan, että tämä siirtymä on pitkä. Ei ole mitään sellaista itsestäänselvyyttä, että nyt tulee kultainen ajanjakso, niin kuin jotkut ovat puhuneet. Se tulee vain ja ainoastaan, kun me tuomme sen. Me olemme tässä tekijöitä, eivät pelkästään jotkut tähtitieteelliset ja astrologiset tekijät. Ne ovat tärkeitä. Mutta ihmiskunta on tämä X-komponentti, joka ratkaisee omalla vapaalla tahdollaan oman henkisen evoluutionsa kautta, ja sen eteen kannattaa toki tehdä työtä. Siksi tehtiin tämä video. Kiitoksia ystävät. Toivotan teille kaikille ihanaa ilon ja rakkauden täyteistä jaksoa ja nuorentumista näissä merkeissä. Moikka!